4, 3, 2, 1, mene. 200. Soralle, oikee täys yli, 100. Oikee M. 5. Nyppy keskeltä, 5, vasen eri. 5, vasen helppo. 5, oikee helppo. 100. Pikkunyppy 3, vasen M, mene. Ja nyppy oikea laita, 5. Vasen helppo, putoo, jarru pidä, oikee tiukka, betoni. Eli oikee tiukka, betoni, 6. Vasen tiukka ja oikee tiukka. Tiukka ja oikee tiukka, 4. Vasen M, lopus yli. Eli vasen M, lopus yli ja oikee täys, 100. Oikee eri, 5, vasen K. 5, oikee eri. Eli oikee eri, 5, vasen helppo, yli, sisältä 3, vasen M, alus yli. 8, nyppy ja oikee M, 3, vasen eri ja oikee tiukka, betoni. Tästä oikee tiukka, betoni, 100. Pikkunyppy 3, oikee helppo ja vasen tiukka, alus betoni. Eli oikee helppo ja vasen tiukka, alus betoni, 100. Oikee M, 100. Oikee helppo ylös, 5, vasen eri yli, mene. 8. Oikee tiukka, kirraa. Eli oikee tiukka, kirraa. Tää on se paha paikka. Vasen eri, lopus yli. 8, alas. Ja pitkä vasen K, lopus yli, pidä. Eli pitkä vasen K, lopus yli, pidä. Ja heittää varmaan vähän siitä. Hyvä. 5, oikee M, alus yli, 3. Nyppy vasen täys, 150. Nyppy oikea laita, 5, vasen M. Eli nyppy oikea laita, 5, vasen M. Ja oikee eri. Oikee eri. Ja vasen eri. Ja oikee eri, 100. Eli oikee eri tästä nypyn jälkeen. 100, vasen eri yli, 5, oikee helppo. 100. Vasen täys yli, mene, 100. Oikee täys yli, 5. Nyppy keskeltä, 100. Vasen M, lopus yli. Eli vasen M, lopus yli, 100. Oikee M, alus yli, 8. Nyppy oikea laita, 5, vasen helppo yli. Oi, kun hyppäs vasen. 81, vasen täys, lopus yli. 8. Vasen K, betonit. Eli vasen K, betonit. 3, oikee eri. Eli oikee eri. 100. Oikee M. 3, vasen eri. Vasen eri. 120, nyppy 100. Pikkunyppy ja oikee tiukka. Eli 100, pikkunyppy ja oikee tiukka. 5, vasen K, alusbetoni, 5. Nyppy oikea laita, 4, vasen helppo. 3. Nypyltä oikee tiukka. Eli nypyltä oikee tiukka. 100. Vasen tiukka, alusbetoni. 8. Lyhyt oikee M ja vasen K. 5. Oikee eri, mene. 7. Oikee tiukka. 8. Vasen helppo yli. 4. Vasen K. Eli vasen helppo yli, 4. Vasen K. 5. Vasen eri yli ja oikee M, betoni. Eli vasen eri yli ja oikee M, betoni. 8. Vasen eri pidä ja oikee tiukka, alusbetoni. Tää on se paikka. Vasen eri pidä ja oikee tiukka, alusbetoni.
3. Älä leikkaa liikaa. Vasen tiukka. Maali vasen tiukka. Joo. Vittu lähti nuppi irti kesken pätkäys. Ai kato! Missä kohtaa? No tossa aika lopussa. Sai aina syötyä tonne väliin. Vittu on hieno pätkä. Eikö se oo? Vittu on hieno. On se hieno vetää.